synttärit. Kuka tuolla on? En mä tiedä. Seuratkaa. Mikä tää paikka on? Tässä on traileri tulevasta sarjasta, mikä tulee huomenna julki, eli tiistaina. Joo. Ja joitakin pätkiä myös löytyy mun kaverin kanavalta. Voit itse kertoa nimen. Kettukorkki. Niin, mutta joo. Joo, tää on epätarkka, mutta ei haittaa varmaan. Tää mun tarkennussömskä ei toimi, mutta joo. Heippa! Hei.